Hyvää päivää ja tervetuloa tänne Damien Ecclesin Korkea magia-kirjan suomennoksen julkkareihin. Todella mahtavaa nähdä, että meillä on täällä tupa täynnä niin paljon kuin Aionin kirjakauppaan mahtuu. Kiitos teille kaikille, että olette tulleet paikalle ja kiitos Aionille tämän tilaisuuden järjestämisestä ja kiitos myös Jussi Sulberille, joka on tähän mun seuraksi tätä kirjaa esittelemään tullut. Kiitos. Oikein mukava olla paikan päällä. Mun nimi on Matti Rautaniemi ja mä olen tietokirjailija, podcast-juontaja Maailmanpuu-podcastista ja myös kääntäjä. Olen kääntänyt koko joukon kirjallisuutta, enimmäkseen henkisyyteen ja filosofiaan liittyvää ja viimeisimpänä tämän päivän aiheena olevan teoksen Korkea magia, josta pian kuulette lisää. Hieman tietoa siitä, mitä on odotettavissa. Aluksi mä puhun tällaisen pienen alustuksen, kerron, että minkälainen kirja tämä Korkea magia on ja mikä on sen tausta. Sillä on poikkeuksellisen mielenkiintoinen tausta. Ja sitten sen jälkeen mä haastattelen Jussia siitä maagisesta systeemistä, joka tämän kirjan menetelmien takana on. Ja jos sen jälkeen joku on vielä paikalla, niin sitten yleisö voi esittää kysymyksiä ja voidaan käydä keskustelua näihin teemoihin liittyen. Ihan tähän alkuun mä voisin lukea pätkän tästä kirjan alusta. Tämä Korkea magia alkaa tämmöisellä luvulla, jonka nimi on Miksi opettelisit magiaa? Sinä harjoitat jo magiaa. Jokainen ajatuksesi, sanasi ja tekosi vaikuttaa sinua ympäröivään maailmaan ja määrää, millaisia asioita kohtaat. Jopa ollessani eristyssellissä odottamassa teloitusta, pystyin muokkaamaan todellisuuttani suurelta osin. Useimmat ihmiset toki tekevät tätä tiedostamattaan. He saavat asioita tapahtumaan elämässään sen kummemmin miettimättä. Ainoa ero maagikon ja tavallisen kaduntallaajan välillä on, että maagikko harjoittaa magiaa tarkoituksellisesti. Itse ajattelen, että koska vaikutamme todellisuuteen jatkuvasti, on paikallaan oppia tekemään se hyvin. Näin lähtee siis liikkeelle Damien Ecclesin Korkea magia. Ja tästä jo käy ilmi, että kyseessä on siis magian opaskirja. Ja hieman tarkemmin, koska magiaa on moneen lähtöön, kyseessä on seremoniallisen magian tai rituaalimagian opaskirja. Tämä kirja on hyvin käytännöllinen. Magiasta voi kirjoittaa monella tavalla, ja Eccles on tässä ottanut hyvin suoraviivaisen lähestymistavan. Teoria on minimissä, ja käytäntö täyttää suurimman osan sivuista. Eli miten magiaa tehdään. Mä ajattelin, että mä aloitan tämän mun alustuksen tästä kirjan nimestä, koska se on hyvin syvällinen ja paljon puhuva. Korkea magia. Yksi modernin okkultismin suurista klassikkoteoksista, Eliphas Levin teos Korkean magian dogmit ja rituaalit on melkein saman niminen. Ja onkin paikallaan kysyä, että mitä on tämä korkea magia, josta on näin pitkään puhuttu. Magiahan on tällainen sana, josta kaikilla ihmisillä on jonkunlainen käsitys ja monilla on hyvin voimakkaita mielipiteitä siitä. Jos menette jonnekin kutsuille tai vietätte jotain sukujuhlaa ja kerrotte keskustelukumppanille olevanne kiinnostuneita magiasta, niin
saatte todennäköisesti hyvin mielenkiintoisia reaktioita. Saattaa olla, että jos teidän keskustelukumppani on tieteellinen materialisti tai jonkunlainen uusi ateisti, niin saatte mehukkaan väittelyn aikaiseksi, koska magiaa pidetään tällaisen järkevän ja rationaalisen maailmankuvan vastakohtana. Tai jos teidän keskustelukumppani on sitten kiinnostunut enemmän jostain viihteestä, niin hän ehkä pyytää teitä näyttämään jonkun taikatempun, vetämään jonkunlaisen jäniksen hatusta tai jotakin muuta vastaavanlaista. Magialla voidaan tarkoittaa monenlaisia asioita. Ja tässä korkeassa magiassa sillä tarkoitetaan ihan tiettyä asiaa. Koska magia ei ole pelkästään taikauskoa, se ei ole pelkästään taikatemppuja, silmänkääntötemppuja, vaan siinä on kyse tällaisesta useimmista inhimillisistä kulttuureista löytyvästä pyrkimyksestä vaikuttaa todellisuuteen ja ennen kaikkea meidän kokemukseen todellisuudesta epäsuorilla tavoilla, kuten sanojen, symbolien ja rituaalien kautta. Kaosmaagikko Ramsey Dukes erinomaisessa teoksessaan, joka kantaa nimeä Sex Secrets of the Black Magicians Exposed, antaa tällaisen hienon esimerkin ihan tällaista yksinkertaisesta tavallaan arkisella tasolla tapahtuvasta magiasta. Jos me sanotaan, että tässä autossa on turbomoottori, niin tämä on tällainen konkreettinen, lähestulkoon tieteellinen fakta. Jos me sitten painetaan auton takapuskuriin tai siihen takaluukun kulmaan tällainen hieno teksti, missä lukee turbo vauhdikkaalla fontilla, niin tämä on noin 60% maaginen toteamus. Se perustuu siihen tieteelliseen faktaan, mutta se on jo jollain tavalla enemmän symbolinen asia kuin toteamus, että siinä on turbomoottori. Ja sitten, jos me otetaan tämä hienolla fontilla kirjoitettu sana turbo ja laitetaan se miesten deodoranttipurkkiin, niin me ollaan jo täysin magian puolella. Koska silloin kyse ei ole enää mistään tieteellisestä faktasta, vaan siitä, että me kuvitellaan, että kun me laitetaan tätä deodoranttia kainaloomme aamulla suihkun jälkeen, niin me saadaan jollain lailla tällaisen tehokkaan auton ominaisuudet itseemme. Ja vaikka tämä onkin hieman tällainen banaali ja koominen esimerkki, niin tämä itse asiassa kertoo todella paljon siitä, minkälaisella alueella magia operoi. Hieman tarkemmin magia voidaan jakaa kahtia. Taumaturgiaan ja teurgiaan. Mä en ole toistaiseksi löytänyt tälle taumaturgialle mitään järkevää suomenkielistä käännöstä ja siksi jätän sen kääntämättä. Onko sulla, Jussi, tähän mitään kommentoitavaa? En ole mitään tuommoista niin suomenkielistä käännöstä oikeastaan löytänyt. Joskus on vaan käännetty mun mielestä niin kuin ihan suoraan sitten niin kuin tämmöisenä niin kuin, on käytetty sitä magia-termiä, mutta useimmiten silloin kun suomenkielisessä tekstissä sitä käytetään, niin käytetään sitä niin kuin tätä kreikkalaista termiä. Kyllä. Tämä on myös mun havainto. Ja siis tämä taumaturgia tarkoittaa sellaista magiaa, joka pyrkii saavuttamaan konkreettisia muutoksia, usein ulkoisessa todellisuudessa, aineellisten elementtien, kuten yrttien tai kivien tai talismaanien tai muiden voimaesineiden kautta. Ja sitä ehkä yleisemmin kutsutaan luonnolliseksi magiaksi tai jopa noituudeksi. Joo, tai alempi magia, semmoinenkin joskus. Kyllä, joo. Ja se on juuri alempaa magiaa suhteessa tähän korkeaan magiaan, josta me seuraavaksi puhutaan. Ja ehkä jos me vielä palataan tuohon turbomoottoriesimerkkiin, niin kun me laitetaan se sana turbo deodoranttipurkkiin, niin se on myös tätä niin sanottua alempaa magiaa. Eli me manipuloidaan mielikuvia ja kokemusta. Mutta mitä sitten on korkea magia?
se liittyy tähän toiseen äsken esiin nostettuun termiin, eli teurgiaan. Teurgia tarkoittaa tällaista itsensä jalostamisen prosessia. Sellaisia harjoituksia, jotka ulkoisen maailman sijaan kohdistuu enemmän sisäänpäin. Oman mielen ja minäkäsityksen ja tajunnan tilan harjoittamista. Ja teurgiassa pyrkimyksenä on tehdä itsestä jotain enemmän kuin tämä meidän rajallinen minäkäsitys, jonka avulla me tässä maailmassa päivittäin toimitaan, on tehdä itsestä kokonaisempi, todellisempi. Ehkä tässä sanassa teurgia on tämä teos, Jumala. Ehkä siinä on pyrkimys tehdä itsestä enemmän Jumalan kaltainen. Ja tämä on juuri sitä korkeaa magiaa, josta Damien Eccles puhuu. Ja tämän tyyppisillä harjoituksilla on pitkä historia ympäri maailmaa. Intiasta lähin esimerkki on tietysti jooga monine menetelmineen. Sitä voidaan pitää teurgisena magiana. Ja myös länsimaissa sillä on pitkä ja monivaiheinen historia. Ja tässä korkeassa magiassa kuvatut menetelmät perustuu ennen kaikkea tällaisen esoteerisen järjestön kuin Hermetic Order of the Golden Dawnin opetuksiin. Ja niistä Jussi kertoo meille pian lisää. Haluatko tässä vaiheessa kommentoida jotain siihen liittyen? Golden Dawnin liittyen. Joo, siis Golden Dawnista voi sanoa hyvin paljonkin. Tässä vaiheessa voi todeta näin, että Golden Dawn yleensä aina listataan niihin järjestöihin, kun puhutaan länsimaista modernista okkultismista, rituaalimagiasta, kun puhutaan niistä tahoista, mitkä on hyvin vaikutusvaltaisia ja ollut ihan semmoisia keskeisiä vaikuttajia modernissa okkultismissa, rituaalimagiassa, niin Golden Dawn on siinä niin kuin aina kärjessä. Ja jos sitä sijoittaa laajempaan kontekstiin, modernia okkultismia, esoteriaa, niin yleensä mainitaan nämä järjestöt, jotka syntyivät siellä 1800-luvun loppupuolella, 1900-luvun alkupuolella. Teosofinen seura, Golden Dawn, Antroposofinen liitto, Ordo Templi Orientis. Eli sieltä Golden Dawn aina näiden tiettyjen järjestöjen listalla on. Mutta palaan Kyllä. Golden Dawnin siihen syntyvaiheisiin myöhemmin. Joo, palataan tähän myöhemmin. Ehkä tässä vaiheessa voidaan vielä lisätä, että tämä Golden Dawnin menetelmät on sellaisia, jotka on vaikuttaneet ja löytäneet tiensä hyvin moniin modernin esoterian suuntauksiin. Oikeastaan jos katsoo kaikkea niin kuin tämmöistä modernia magiaa ja erilaisia variaatioita siitä, niin kyllä tavalla tai toisella ne juuret Golden Dawniin menee. Että se on tosiaan niin kuin hyvin laajalti näkyy, että voi sanoa, järjestö on ollut aina vaikutukseltaan itse asiassa kokoaan suurempi. Kyllä. Palataan tähän tosiaan hetken päästä. Vielä tästä voidaan mainita se, että minun tietääkseni tämä juuri suomennettu korkea magia on ensimmäinen suomenkielinen teos, missä näitä käsitellään. Joo, näitä menetelmiä. Se on ensimmäinen kirja, jossa on siis niin kuin Golden Dawnin siis tätä niin kuin menetelmää ja rituaalijärjestelmää käsitelty. Siinä mielessä historiallinen teos. Kiitoksia. Nyt onkin hyvä hetki siirtyä siihen toiseen puoleen, eli tämän kirjan mielenkiintoiseen taustaan. Ja se tulee heti esille tämän kirjan alaotsikossa, joka on opas niihin henkisiin harjoituksiin, joilla vältin kuolemantuomion. Herää tietysti kysymys, että miksi Korkea magia-nimisen teoksen kirjoittaja on saanut kuolemantuomion. Ehkä teistä joillekin tämä Damien Ecclesin taustatarina on tuttu, mutta jos ei, niin kertaan sen tässä pääpiirteittäin. Tämä tarina ajoittuu, tai sen alku ajoittuu 1990-luvun kultaisen vuosikymmenen alkuun vuoteen 1993, jolloin West Memphisissä, Arkansasin osavaltiossa Yhdysvalloissa, tapahtui tällainen hyvin brutaali kolmoismurha,
jossa 3 8-vuotiaista poikaa tapettiin raalla tavalla pikkukaupungissa ja syyllisestä ei ollut tietoakaan. Tapausta tietysti sitten tutkittiin ahkerasti ja lopulta syyttävä sormi kohdistui 3 tällaiseen sosiaalisesti huono-osaiseen teinipoikaan, noin 17-18-vuotiaaseen, jotka oli tällaisia vähän ulkopuolisia. He oli köyhistä oloista, monenlaisia käytösongelmia ja tällaista hankaluuksia lain kanssa. He oli kiinnostuneita metallimusiikista, kauhuelokuvista ja okkultismista ja ylipäätään vähän tällaisia ehkä epäilyttäviä hahmoja. Ja nämä tyypit oli nimeltään Jesse Miskelly, Jason Baldwin ja Damien Echols, eli tämän korkean magian kirjoittaja. Heitä alettiin syyttää tästä erittäin raasta ja brutaalista veriteosta. Miksi ihmeessä? Ilmeisesti oli käynyt niin, että poliisit olivat napanneet tämän Jesse Miskellyn mukaansa. Tämä Jesse Miskelly oli tällainen, mä en tiedä mikä on korrekti termi, mutta hänellä ei äly toimi aivan normaalin tasoisesti. Ja häntä on kuvattu jossain lähteessä niin kuin älyllisesti lievästi kehitysvammaiseksi. Hänet oli pidätetty ja häntä oli vuorokauden ajan pidetty nälässä ja janossa ja suorastaan kidutettu. Ja hänestä oli painostettu ulos tällainen erittäin sekava ja sisäisesti ristiriitainen tunnustus, jossa hän sitten myös sanoi, että itse asiassa hän ja Jason Baldwin ja Damien Echols olisi tehneet tämän murhan. Ja tämän seurauksena sitten kaikki nämä 3 teiniä pidätettiin ja heidät marssitettiin oikeuden eteen syytettyinä tästä murhasta. Ja oikeastaan ainoa varsinainen todiste tätä West Memphisin kolmikkoa, kuten näitä 3 poikaa alettiin kutsua, ainoa todiste heitä vastaan oli tämä Miskellyn hyvin kyseenalainen tunnustus. Joitakin muitakin tunnustuksia tai tällaisia niin kuin lausuntoja ilmeisesti annettiin, mutta osa näistä vedettiin myös takaisin myöhemmin. Eli tähän liittyy vähän sellaisia niin kuin huhupuheita ja juttuja ja epämääräisiä tunnustuksia, mutta muita todisteita heitä vastaan oikeastaan ei ollut. Ja tässä oikeuskäsittelyssä sitten varsinaisia todisteita suurempaan osaan nousi se, että nämä, varsinkin Damien Echols, on kiinnostuneita okkultismista ja magiasta ja monista muista epäilyttävistä asioista, joten miksi he eivät olisi tehneet myös tätä kaameaa murhaa. Ja tämähän tietysti liittyy laajemmin tähän Satanic Panic-aikaan, joka Yhdysvalloissa silloin vaikutti voimakkaasti. Onko sulla, Jussi, tästä jotain kommentoitavaa Satanic Panicista laajemmin? Joo, tuttua teemaa. Siis joo, ilman muuta tässä on ollut se konteksti taustalla, että Yhdysvalloissa oli siihen aikaan tämä ilmiö ja varmasti osaltaan vaikuttanut tähän tapahtumien kulkuun, joo, koska siellä oli sitten kuitenkin viranomaistahollakin niitä henkilöitä, mitkä otti ne spekulaatiot vakavasti, vaikka sitten toki niin kuin tiedetään myöhemmistä vaiheista, että kysymys oli tosiaan tämmöistä niin kuin paniikki-ilmiöstä ilman, että siellä olisi kuitenkaan tämmöisiä niin kuin faktisia toimijoita tai järjestäytyneitä toimijoita tämän väitetyn satanismin osalta. Joo, ja tässä ilmeisesti oli sen verran, niin kuin, että he eivät täysin, siis tätä, niin kuin, tämä kiinnostus okkultismiin oli olemassa, mutta kyllä. Että tarkoittaako se satanismia ja tarkoittaako se rituaalimurhia on niin kuin täysin kokonaan eri asia. Ja jos jotain tämä West Memphisin kolmikon oikeuskäsittely erityisesti kiinnostaa, niin haluan suositella tätä jo silloin heti tuoreeltaan tehtyä dokumenttia Paradise Lost. Tämä on tosi mielenkiintoista, että välittömästi kun tämän tapauksen oikeuskäsittely alkoi, niin siellä oli dokumentaristit paikalla oikeussalissa. Ja käytännössä sitten kun tämä kesti vuosia,
ja sitä ruodittiin uudestaan ja uudestaan, niin nämä samat dokumentaristit palas aina mukaan. Eli siitä on hyvin tällainen kattava kolmiosainen dokumentti olemassa. Ja tämä itse asiassa tämä julkisuus, mitä se oikeuskäsittely ja myöhempi tuomio sai, niin johti myös siihen, että monet julkkikset, rocktähdet, elokuvatähdet, elokuvaohjaajat, kuten Peter Jackson, Henry Rollins, Eddie Vedder, Johnny Depp, tämän tyyppiset hahmot ryhtyi nopeasti tämän West Memphisin kolmikon tukijoiksi. Ja niin tai näin, vuonna 1994 Damien Echols tuomittiin kuolemaan ja elinkautiseen vankeusrangaistukseen, ja Jesse Miskelly ja Jason Baldwin sai molemmat elinkautiset vankeusrangaistukset. Ja tätä asiaa tosiaan käsiteltiin moneen otteeseen, uusia todisteita tuotiin esiin, jotka pyrki osoittamaan tämän kolmikon syyttömyyden, mutta asiat ei liikkunut suuntaan tai toiseen, ja West Memphisin kolmikko, Damien Echols mukaan luettuna, istui vankilassa lopulta 18 vuotta ja 73 päivää tai jotain sen kaltaista. Ja hän oli tosiaan 18-vuotias mennessään vankilaan. Eli puolet elämästään siinä vaiheessa tuli viettäneeksi vankilassa. Lopulta sitten 2011 tälle West Memphisin kolmikolle tarjottiin niin sanottua Alfordin sopimusta, mikä tarkoitti sitä, että he ilmoittaa, että he ovat syyttömiä, mutta oikeudella on riittävästi todisteita heidän tuomitsemisekseen syyllisiksi. Ja tämän myöntämisen tai kun he tämän myöntää, heidät vapautetaan. Tämä on sellainen amerikkalaisen oikeuslaitoksen kummallinen juttu, mitä mä en ole pystynyt itse ymmärtämään täysin. Mutta tällaisen sopimuksen tuella heidät sitten reilun 18 vuoden jälkeen vapautettiin. Ja syyllistä ei ole vieläkään tähän murhaan löydetty. Useita teorioita on, mutta hauska sattuma on se, että toissa päivänä Damien Echols ilmoitti internetissä, että vihdoin nyt Arkansasin korkein oikeus on myöntänyt luvan tämän tapauksen todisteiden uuteen DNA-testaamiseen uusilla moderneilla menetelmillä. Koko ajan vapautumisensa jälkeen Echols on pyrkinyt siihen, että lisätutkimuksia tehtäisiin ja uusia DNA-testejä tehtäisiin. Mutta tähän asti oikeus on evännyt tämän luvan. Mutta nyt se on myönnetty ja ehkäpä lähitulevaisuudessa tähän saadaan uutta valoa. Ja tosiaan, jos joku haluaa paneutua tämän kiemuroihin, niin se Paradise Lost-dokumenttisarja on erittäin suositeltavaa katsottavaa. Takaisin magiaan. Vankilassa Damien Echols ei tyytynyt lukemaan tiilin päitä, vaan hän ryhtyi tosissaan uppoutumaan magiaan. Aluksi hän tutustui naapurisellissä, vai oliko naapurikerroksessa, mutta yhtä lailla vankikollegaansa, joka oli Zen-pappi. Ja tämä Zen-pappi tutustutti hänet meditaatioon, jota sitten Echols alkoi harjoittaa ahkerasti sietääkseen vankilan monotonista ja ahdistavaa arkea. Ja myöhemmin hän sitten alkoi tosissaan opiskella rituaalimagiaa kirjojen kautta. Tässä korkean magian alussa hän mainitsee Aleister Crowleyn, Israel Regardin, John Michael Greerin ja Donald Craigin teoksien merkityksen itselleen. Muuten hän on hieman vaitonainen siitä, että ketkä häntä on käytännössä opettanut, mutta näiden kirjoittajien vaikutuksen hän mainitsee, ja se on myös hyvin selvä tämän korkean magian sivuilta. Ja näiden opiskelujensa pohjalta Damien Echols loi itselleen tällaisen hyvin tiukan,
maagisen harjoitusohjelman, jota hän sitten alkoi seurata ja josta hän alkoi pitää tarkkaa kirjaa itse kehittämällään salakirjoituksella. Ja tämä harjoitusohjelma, kuten tässä on mainittu, koostui enimmäkseen Golden Dawn-perinteen maagisista harjoituksista, erilaista keskittymisharjoituksista, mielikuvaharjoituksista ja päivittäistä rituaaleista, ennen kaikkea pentagrammin vähäisemmästä karkotusrituaalista, eli tuttavallisemmin LBRPstä. Ja tämä pentagrammin vähäisempi karkotusrituaali on hyvin mielenkiintoinen, koska se on tavallaan sellainen länsimaisen esoterian perusharjoitus, joka on löytänyt tiensä tosi moniin erilaisiin modernin esoterian ja uuspakanuuden muotoihin. Se löytyy Crowleyn menetelmistä ja häneen liittyvien järjestöjen menetelmistä, se löytyy wiccalaisuudesta, se löytyy uuspakanuudesta ja niin edelleen. Haluatko sä kommentoida tähän? Joo, se on mielenkiintoinen niin kuin rituaali sillä lailla, että sehän on hirveän tämmöinen niin kuin lyhyt kokonaisuus. Se ei ole sillä lailla rituaalinen niin kuin ulkonaisesti mitenkään raskas tai pitkä, mutta se on niin kuin taustaltaan moninainen, siis eklektinen. Siellä on ilman muuta, jos lähtee katsoa niin kuin sitä, niin kuin mistä se rakentuu. Toki siellä on yhtenä elementtinä ihan siis niin kuin kristillinen traditio, siitä ei pääse mihinkään. Siellä näkyy ilman muuta juutalainen perinne. Jos katsoo esimerkiksi tätä, niin kuin, se on tuossa ensimmäisessä kuningasten kirjassa, on siellä semmoinen doksologia-kohta, missä on nämä niin samat niin kuin määreet, mitkä esiintyy tässä kyseisessä rituaalissa, kun siellä puhutaan valtakunnasta, voimasta, kunniasta. Ja sitten, sitten esimerkiksi tässä Kabbalan Zohar-teoksessa löytyy myös viittaus tähän ensimmäiseen kuningasten kirjaan. Eli siellä on tosiaan tämä kristillinen elementti yhtenä, juutalainen tausta, ja sitten ilman muuta näkyy tämän tunnetun okkultistin Eliphas Levin vaikutus tässä kyseisessä rituaalissa. Ja edelleen, jos ajatellaan sitten, kun tässä rituaalissa on tämä pentagrammin merkitys, niin esimerkiksi tuolta jo Agrippalta ja Paracelsuksesta löytyy tämmöinen tulkinta niin kuin pentagrammista mikrokosmoksen symbolina. Eli sieltä niin kuin tulee hyvin monilta taholta elementtejä tähän rituaaliin, mistä se on rakentunut. Kyllä, ja tässä on ehkä mielenkiintoista mainita just se, että tämä tosiaan pentagrammin vähäisempi karkotusrituaali löytyy useimmista modernin esoterian muodoista, muodossa tai toisessa, ja monet sen osat on hyvinkin muinaista alkuperään. Niin kuin sä just luettelit, sieltä löytyy Raamatusta ja Mesopotamiasta ja sitten okkultismin historiasta viitteitä, mutta tämä nimenomainen rituaali, tämä yhdistelmä näistä elementeistä, niin se on Golden Dawnin perustajien luomus. Kyllä. Palaan tuohon myöhemmin, vähän taustoitan sitä, että miten tavallaan tämä Golden Dawnin rituaali kokonaisuus muotoutui kaiken kaikkiaan. Kyllä. Tämä saattaa olla tosiaan monille teistä tuttu, tämä pentagrammin vähäisempi karkotusrituaali, mutta lyhyesti sanottuna siis, jos jossain kameran takana esimerkiksi YouTuben äärellä on joku, joka ei sitä tunne, niin kyseessä on tällainen tavallaan pyhitysrituaali, jolla pyhitetään se tila, jossa maaginen työskentely aiotaan tehdä, ja kutsutaan arkkienkelit Rafael, Mikael, Gabriel ja Uriel suojelemaan sitä tilaa 4 ilmansuunnasta. Ja tätä ja muita harjoituksia Damien Eccles siellä vankilassa teki, ja hän katsoi, että nämä harjoitukset eivät ainoastaan pitäneet häntä
järjissään siellä vankilassa, vaan ne myös konkreettisesti auttoivat häntä vapautumisessa. Sen, pitääkö tämä paikkansa, voi jokainen tietysti päättää itse, onko se näin. Mutta jotenkin nämä Eckholzin tekemät rituaalit toimivat. Tässä korkeassa magiassa on erittäin mielenkiintoinen kohta, jossa Eckholz kertoo, että kun hän oli aikansa tehnyt näitä harjoituksia ja tehnyt säännöllisesti tätä pentagrammin vähäisempää karkotusrituaalia, niin lopulta nämä enkelit eivät olleet läsnä enää hänen mielikuvissaan, vaan hän koki kohtaavansa jotain konkreettisesti. Ja ennen kuin mä alan haastattelemaan Jussia tarkemmin tästä Golden Dawnista ja sen menetelmien alkuperästä, niin mä luen vielä yhden kohdan tästä korkeasta magiasta. Kun aloin harjoittaa pentagrammin vähäisempää karkotusrituaalia, pohdin usein, oliko sillä oikeasti mitään vaikutuksia, vai huvitenko vain itseäni mielikuvitusleikeillä. En ollut varma, toimiko magia. Aiheuttivatko rituaalini minkäänlaisia muutoksia todellisuudessa? Mielenkiintoista kyllä, nämä epäilykset kaikkosivat, kun lisäsin Metatronin ja Sandalfonin rituaaliin. Nämä Metatron ja Sandalfon on kaksi enkeliä, joita ei tässä alkuperäisessä rituaalissa mainita. Magian olemassaolo tuli kiistattomaksi ja käsin kosketeltavaksi. Lopulta kohtasin ensimmäisen kerran enkelin. Näin sen yhtä selvästi, kuin olisin voinut nähdä huoneessa kanssani olevan toisen ihmisen. Mutta en fyysisillä silmilläni. Havaitsin enkelin jonkinlaisella sisäisellä kyvyllä, joka havainnoi eteerisiä ilmentymiä. En ollut tottunut tällaiseen näkemisen tapaan. Olin kuvitellut, että enkelit, jos niitä ylipäätään oli olemassa, näyttäisivät siltä, millaisina ne kuvataan kirjoissa ja elokuvissa. Kauniilta ihmisen kaltaisilta olennoilta, joilla on siivet ja joita ympäröi kirkas valo. No, minä en nähnyt mitään tällaista. Luokseni saapui tuolloin jotain paljon oudompaa, lähes sanoin kuvaamatonta. Enkelin kehon muodosti jonkinlainen suuri musta kolmio, jonka kärki osoitti ylöspäin. Sen pää oli kuin pienempi kolmio, joka lepäsi suuremman kolmion päällä. Olento muistutti enemmän rukoilijasirkkaa kuin ihmistä. Mutta, kuten sanottua, en nähnyt aineellista olentoa, vaan jotain, mikä oli olemassa toisenlaisella olemisen tasolla. En tiennyt, että kaikki ne kerrat, jotka olin harjoittanut pentagrammin vähäisempää karkotusrituaalia, olivat vähitellen herättäneet energiasysteemini ja virittäneet minut magian spektrin yhdelle taajuudelle. Lopulta tämä johti siihen, että kykenin havaitsemaan edessäni olevan arkkienkelin. Tänä kirkkaana ja väkevänä hetkenä kaikki epäilykseni magiaa kohtaan hävisivät. Kokemus oli yhtä aikaa kohottava ja kauhistuttava. Arkkienkelin läsnäolo oli lähes päälle käyvää. Se oli tietoinen minusta. Se puhutteli minua ilman sanoja, mutta kysyen. Sinä kutsuit minua. Mitä tahdot? Tämä sai jokaisen ihokarvani nousemaan pystyyn. Jos en olisi ollut vankisellissä, olisin sännännyt pakoon paniikin vallassa. Vähitellen kuitenkin totuin sen voimakkaaseen läsnäoloon. Siitä hetkestä alkaen en enää koskaan miettinyt, kaikuivatko rukoukseni kuuroille korville. Siinä siis hyvin väkevää kuvausta siitä, että miten Eckholz koki näiden harjoitustensa vaikuttavan. Vaikuttava kuvaus. Nyt kuitenkin siirrän pallon Jussille, jolta mä haluaisin kysyä muutaman asian näistä korkean magian menetelmien taustoista. Eckholz itse kirjoittaa tässä kirjassa, ja mekin on tässä jo usean otteeseen mainittu, että nämä menetelmät tulee siis
Hermetic Order of the Golden Dawnilta. Voitko kertoa lyhyesti, että mikä järjestö on kyseessä? Ja lyhyesti. No ensinnäkin järjestön perustajana pidetään 3 henkilöä. William Wynne Westcott, sitten Samuel Liddell Matthews ja sitten Robert W. Woodman. He oli kaikki englantilaisia vapaamuurareita ja he kuuluvat myös tämmöiseen Societas Rosicruciana in Anglia-nimiseen ruusuristiläiseen järjestöön. Ja Golden Dawnin tarina alkaa oikeastaan alkaakin tämmöisestä käsikirjoitusteksteistä, jotka oli kirjoitettu tämmöisellä salakirjoitusjärjestelmällä, jonka oli kehitellyt tämmöinen Johannes Trithemius-niminen munkki siellä 1400-1500-luvulla elänyt munkki. Ja tämä William Wynne Westcott sai haltuunsa nämä käsikirjoitustekstit. Siitä on sitten eri teorioita, että miten hän sai nämä käsikirjoitustekstit. Yksi tämmöinen, mikä aika usein esiintyy tässä Golden Dawn historiassa, että hän sai nämä käsikirjoitustekstit tuttavaltaan, joka oli myös vapaamuurari ja pastori. No sitten Westcott alkoi kääntämään tätä salakirjoituskoodia auki ja hänelle sitten selvisi, että näissä teksteissä kerrottiin tai siinä kuvattiin tämmöisiä asterituaaleja ja sitten näissä käsikirjoituksissa oli myös tämmöisiä niin kuin opetusosioita hän sitten niitä lähti muokkaamaan semmoiseen niin kuin ikään kuin koherentimpaan muotoon. Sitten 1887 loppuvuodesta hän otti yhteyttä tähän Matthewsiin, pyysi häneltä apua siinä, että näitä tekstejä kirjoitetaan sitten tämmöiseen edelleen niin kuin käyttökelpoisempaan muotoon, jotta niistä saadaan tämmöinen rituaalikokonaisuus. Näiden käsikirjoitusten taustasta on sitten ollut erilaisia teorioita. Huimimmat teoriat on ollut sen tyyppisiä, että nämä käsikirjoituksen juuret juontaa tämmöiseen vanhaan ruusuristiläiseen järjestöön. Näiden käsikirjoitusten joukossa oli sitten tämmöinen mystinen kirje tämmöiseltä Neiti Sprengleriltä, joka oli tämmöinen ruusuristiläisen järjestön adepti. Mutta itse asiassa tämmöistä mystistä Neiti Sprengleria ei ole koskaan ollut olemassakaan. Se on ollut Westcottin tämmöistä omaa luomusta, koska hän halusi ilmeisesti tavallaan luoda tälle järjestölle tämmöisen vähän niin kuin prameamman historian ja saada tavallaan semmoista niin kuin kredibiliteettiä tälle järjestölle. Sitten toinen tämmöinen huima teoria on, että juuret menee tämmöiseen vapaamuuriristyyppiseen järjestöön, jonka juutalaiset on Bayerissa perustanut, mutta tälläkään ei ole mitään niin kuin historiallista taustaa. Näistä eri vaihtoehdoista kaikkein niin kuin selkeimmin todistettu, että mihin nämä käsikirjoitukset juontaa juurensa, on semmoinen, että siellä on ollut tämmöinen henkilö kuin Kenneth Mackenzie, 1886 kuollut henkilö. Hän oli orientalisti ja kielitieteilijä, myös vapaamuurari ja sitten tämän Srian jäsen. Hän on kirjoittanut tämmöisen rituaalikokonaisuuden tavallaan tässä niin kuin Srian sisällä. Siellä on ollut ilmeisesti tämmöinen pieni sisäpiiriryhmä, josta on käytetty nimeä 8 seura Society of 8. Tämä Kenneth Mackenzie on kirjoittanut nämä rituaalit niin kuin tässä Srian puitteissa tälle pienelle ryhmälle, joka itse asiassa ei koskaan käytännössä varsinaisesti toiminut. Ja jos katsoo näitä Golden Dawnin rituaaleja,
jota tässä käsikirjoituskokonaisuudessa siellä oli näitä niin kuin, 5 rituaaliastetta niin kuin kuvattu. Ne muistuttaa tosiaan aika paljon tämän Societas Rosicruciana Anglia-järjestön tekstejä. Tämä ruusuristilainen järjestö oli luonteeltaan siis, se ei ollut varsinaisesti vapaamuurarijärjestö, mutta siihen pääsi ainoastaan jäseneksi mestarimuurarit. Ja se oli luonteeltaan sen tyyppinen, että se ei ollut suuntautunut rituaalimagiaan, mutta Sria oli nimenomaan suuntautunut tämmöiseen niin kuin kristilliseen esoteriaan ja mystiikkaan. Siellä oli myös tämmöinen niin kuin rituaalijärjestelmä ja tosiaan niin kuin aika lailla niin kuin, muistuttavat tietyllä tapaa näitä niin kuin Golden Dawnin tekstejä. Sitten toinen semmoinen vaikutus, mikä tulee niin Golden Dawn rituaaleihin, niin on tämmöinen Saksassa 1700-luvun puolenvälin paikkeilla toiminut hyvin tämmöinen elitistinen salaseura, semmoinen kuin Des Gold und der Rosenkreuzer järjestö, joka oli suuntautunut erityisesti alkemiaan. Ja tässä järjestössä, tässä Golden Rosenkreuzer järjestössä oli myös tämmöinen rituaalijärjestelmä, joka rakentui tämän Kabbalan elämänpuun tämän niin kuin Sefirot-järjestelmään. Ja siinä on myös samankaltaisia piirteitä kuin tässä Golden Dawnin järjestelmässä. Tämä on kaikkein todennäköisin vaihtoehto, että mikä on näiden niin kuin, salakirjoituksella kirjoitettujen käsikirjoitusten taustalla. Että siellä on tämä Kenneth Mackenzie, joka tosiaan kuoli 1886, ja sitten ne tekstit on sinne William Westcottin haltuun joutunut. Hän on niitä sitten kehitellyt ja muokannut eteenpäin tämän Mathersin kanssa. Ja sitten kun ollaan vuodessa 1888, ensimmäinen Golden Dawn-temppeli perustettiin sitten Lontoossa. Ja tiedetään, että se perustamiskokous oli merkkimestarimuurarien tiloissa. Eli tämä on tämä niin kuin käsikirjoitusten tämmöinen historiallinen tausta. Eli voidaanko sanoa, että noi niin kuin Golden Dawnin menetelmät on tavallaan sellainen aika synkretistinen keitos, että siellä on, niin kuin, siellä on aiempaa länsimaisen esoterian historiaa, sitten vapaamuurariutta, kyllä, kristillistä mystiikkaa, alkemiaa. Joo, siis Golden Dawn oli todella semmoinen ekleettinen kokonaisuus, että katsoi, että se oli tosiaan niin kuin länsimaisen esoterian okkultismin monia virtauksia, tosiaan hermetismi, kabbala, astrologia, alkemia, geomantia, ruusristiläisyys, eenokilainen magia, siis hyvin, hyvin laaja kokonaisuus. Ja voi sanoakin, että Golden Dawnin niin kuin merkitys, kun katsoo modernia länsimaista esoteria, okkultismia, rituaalimagiaa, on siinä, että siinä rakennettiin tämmöinen synteesi tavallaan tästä niin kuin perinnekokonaisuudestaan, joka sitten, vaikka se oli tietyssä vaiheessa sitten niin kuin kuihtumassa, mutta sitten Israel Rekardin myötä voi sanoa tavallaan niin kuin säilyi ja siirtyi eteenpäin. Mä itse ajattelen, että Golden Dawnin systeemi, se oli todella tämmöinen, niin kuin, sitä voi kyllä sanoa kokonaisuudessaan hyvin raskaaksi, monimutkaiseksi, tietyllä tavalla myös hitaaksi. Tarkoitan tällä sitä, että se ajatus siitä, että jos henkilö ikään kuin ideaalisti käy koko sen järjestelmän läpi, niin sehän on niin kuin todella tämmöinen niin kuin hyvin vaativa niin kuin, projekti kaiken kaikkiaan. Se Golden Dawnin aika tosiaan oli varsin lyhyt itse asiassa, riippuu vähän niin kuin näkökannasta, mutta ensimmäistä hajannusta alkoi jo tapahtumaan siellä vuonna 1900, ja sitten voi sanoa, että viimeistään 1903 käytännössä se alkuperäinen järjestö oli hajonnut. Golden Dawnin lyhyt historia oli harvinaisen niin kuin riitasa ja skismainen. Et siellä oltiin niin kuin jatkuvasti napit vastakkain, ja
Siellä oli hyvin tämmöisiä niin kuin voimakkaita henkilöitä, jos ajattelee vaikka Mathers oli ilmeisen tämmöinen eksentrinen persona ja elämänsä loppupuolella ilmeisesti ei ihan fyysisesti balanssissa ollutkaan, jos näin sanoisi. Se lyhyt historia oli niin kuin hyvin myrskyssä. Ja sitten alkoi syntymään myös näitä niin kuin Golden Dawn haarautumia. Siellä oli näitä merkittäviä haarautumia, oli sitten niin kuin Alpha et Omega, joka Mathersin kannattajat sitten perusti. Sitten myöhemmin syntyi tämmöinen Stella Matutina siellä 1916. Tämä Felkin oli sitä luomassa ja sitten muun muassa itse asiassa tämä Israel Regardie ja myös muun muassa Dion Fortune, tunnettu okkultisti, niin heidät oli initioitu tämän niin kuin Stella Matutinaan. Ja myös sitten Argentium tätä Argentium Astra-järjestöä, jonka Crowley perusti, niin voi tavallaan pitää myös tämmöisenä yhtenä Golden Dawn haarautumana. Se, miten sitten Golden Dawn tavallaan säilyi näihin päivin saakka, niin siellä nousee sitten tosiaan tämä Israel Regardin nimi, koska hän sitten siinä vuosina 1937-40 julkaisi tätä Golden Dawn materiaalia niin kuin noin laajemmalle julkisuuteen. Ja sitten itse asiassa vuonna 1984 julkaistiin tämä massiivinen Complete System of the Golden Dawn, joka on semmoinen 1000-sivuinen massiivinen järkäle. Ja itse asiassa sitten niillä on ollut niin kuin merkitys, että tavallaan se Golden Dawn-traditio ei vaipunut sinne unholaan, koska kun oltiin sitten siellä jo, niin kun mentiin 30-luvulle ja sinne 70-luvun lopulle, niin käytännössä nämä Golden Dawn-temppelit oli aika lailla sitten jo niin kuin hiipunut. Ja niin kuin tuossa alussa mainitsinkin, niin Golden Dawn-järjestönä oli tavallaan niin kuin kokoaan suurempi. Se varsinainen jäsenmäärä Golden Dawnissa, alkuperäisessä Golden Dawnissa oli aina hyvin pieni. Se on ollut niin kuin muutama jäsen. Korkeimmillaan se on ollut semmoinen 250-370. Eli hyvin pieni joukko, jos me verrataan esimerkiksi vaikkapa sitten niin kuin teosofiseen seuraan tai antroposofiseen liittoon. Mutta se vaikutus on ollut tosiaan niin kuin kokoaan suurempi, koska siellä luotiin se tietynlainen synteesi, joka sitten siirsi tätä niin kuin isoa länsimaisen esoterian ja erityisesti rituaalimagian sitä kokonaisuutta eteenpäin. Joo, kiitos tästä kattavasta katsauksesta. Mulle tuli mieleen tässä se just, että koska Golden Dawn ei suinkaan ollut ainoa esoteerinen järjestö 1800-luvun lopulla, päinvastoin. Se oli suorastaan osa tällaista trendiä. Kyllä. Niin mä mietin tässä sitä, että mikä oli se erityispiirre, mikä erotti sen just vaikka teosofisesta seurasta? Joo, hyvä kysymys. Yksi semmoinen merkittävä ero on se, että Golden Dawnissa se orientaatio, mielenkiinto suuntautui selkeästi niin kuin länsimaiseen perinteeseen, kun taas sitten teosofisessa seurasta toki, vaikka sekin oli eklektinen ja osin tukeutui länsimaiseen esoteriaan, mutta siellä oli kuitenkin enemmän painopiste sitten siellä niin kuin Aasian suunnalla ja erityisesti niin kuin buddhalaisuuteen oli suuntautunut ja buddhalaisuuteen liittyviin tulkintoihin, mutta Golden Dawnissa tavallaan se iso linja niin kuin veti enemmän tähän läntiseen esoteeriseen perinteeseen ja tämmöiseen niin kuin hermeettiseen traditioon. Sitten toinen oli se, että Golden Dawnin se painopiste oli sillä lailla, että siellä oli kiinnostuttu nimenomaan tästä, niin kuin, voisiko sanoa, käytännön rituaaleista ja rituaalimagiasta. Se erotti myös sen sit näistä niin kuin monista muista tahoista. Ja sitten, jos nyt ajattelee sitten erilaisia tämmöisiä fraternitaattijärjestöjä, niin Golden Dawn oli myös järjestö, joka oli avoin siis naisille. Tämä oli semmoinen yksi niin kuin, tekijä myös siinä, mitkä oli näitä niin kuin Golden Dawnin ominaispiirteitä. Joo, kyllä. Nämä varmasti vaikutti. Ja mä mietin itse juuri, että saattaa olla, että juuri tämä painotus tähän käytännön magiaan saattoi olla sellainen tärkeä seikka. Tosin tästä täytyy sanoa, että järjestö niin rakentui periaatteessa 3 osaan. Oli tämä ulkoinen osa,
joka oli tavallaan se varsinainen Golden Dawn, mutta sitten oli tämä toinen osa, josta oli tämmöinen nimi, oli tämä punaisen ruusun ja kultaisen ristin niin kuin järjestö oli tämä toinen osa, ja sitten oli tämmöinen kolmas tavallaan, voisi sanoa vähän niin kuin teoreettinen osa, johon katsottiin kuuluvan sitten näitä niin sanotut tämmöiset niin kuin salaiset johtajat, joka oli tämmöinen tavallaan käytännössä siihen ei niin kuin sillä lailla kukaan päässyt. Itse asiassa tämä Golden Dawnin uloin osa oli semmoinen järjestö, että siinä ei opetettu vielä tätä niin kuin magian käytäntöä, että se oli tämmöinen niin kuin, järjestön osa, jossa niin kuin opiskeltiin tätä niin kuin teoriaa. Et ainoa itse asiassa tämmöinen käytännön niin kuin rituaali ja harjoitus, mikä tässä ekassa oli juuri tämä pentagrammin vähäisempi karkotusrituaali. Joo, ja tämä on hyvä pointti itse asiassa nostaa esiin myös, kun tässä on nyt puhuttu, että tämä Ecclesin korkea magia nojaa tähän Golden Dawnin systeemiin, ja sitten on kerrottu siitä, että Golden Dawnin maaginen järjestelmä on tällainen hyvin monimutkainen ja raskas, initiatorinen, asteittain etenemä ohjelma. Ja että se Regardin Golden Dawn-kirjakin on sellainen niin kuin fyysisesti valtava. Joo, ei sitä tämän päivän nuorempi väki, niin ei taatusti tule mitään 1000-sivuisia järkeleitä, missä on siis äärimmäisen niin kuin raskasta ja teknistä tekstiä. Ja jos katsoo tätä Golden Dawn-kirjallisuutta, mitä tavallaan sitten niin kuin 80-luvulta eteenpäin on alkanut ilmestyä, niin toki sielläkin on laajempia teoksia muita, esimerkiksi Cicerolta ja niin edelleen, mutta sitten löytyy tavallaan semmoisia, niin kuin voisiko sanoa tavallaan kevennettyjä versioita Kyllä. Tästä Golden Dawn niin kuin materiaalin kentältä. Kyllä, ja oikeastaan juuri siitä on tässä korkeassa magiassa myös kyse. Eli nämä harjoitukset, mitä tässä kuvataan, on juuri niitä uloimman piirin tai uloimman asteen harjoituksia, valmistavia harjoituksia keskittymiseen ja visualisaatioon, ja sitten hirveästi huomiota pentagrammin vähäisempään karkotusrituaaliin ja kutsurituaaliin. Se on myös mielenkiintoista, että usein mainitaan tämä karkotusrituaali, mutta mun ymmärryksen mukaan Golden Dawnin ohjeistukseen kuuluu, että aamulla tämä invokaatio ja illalla karkotus. Tämmöinen muistuva mullakin on tuossa, kun taannoin kävin läpi noita erilaisia GD-kirjoja. Tuosta vielä voisi mainita siitä, että tämä järjestön tosiaan sit toinen osa, niin se oli siis semmoinen, johon pitkälle nimenomaan sitten tämä Matthes niin kuin vaikutti, ja käytännössä niin kuin hän hyvin niin kuin käytännössä kirjoitti sen toisen järjestön tekstejä, ja siinä tulee sitten tässä toisessa järjestössä niin myös tämmöinen niin kuin eenokilainen magia nousee esille, jonka juuret menee sitten näihin vanhoihin Eenokin legendoihin ja sitten tänne Edward Kellyn ja John Dean tähän tietyllä tavalla aloittamaan perinteeseen. Sitten tavallaan se toinen järjestön osa oli tietyllä tavalla sit jo huomattavasti erilainen kuin se ensimmäinen. Kyllä. Tässä on nyt tehty aika kattava katsaus Golden Dawnin historiaan ja näiden menetelmien alkuperään. Onko sulla vielä jotain, mitä sä haluaisit siitä yhteenvetona sanoa? Joo, siis tietysti hyvä muistuttaa siitä, että nykyään löytyy joitakin järjestöjä, jotka käyttää tätä Golden Dawn-nimeä. Kuitenkin näiden järjestöjen osalta tilanne on se, että mikään niistä ei juona juurensa tähän alkuperäiseen Golden Dawniin. Siellä nyt ensimmäisenä ehkä tunnetuimpana nousee ja näkyvimpänä ollut tämä Ciceron ja Sandra Tabitha Ciceron perustama Hermet Order of the Golden Dawn Incorporated, joka sai tämmöisen rekisteröidyn statuksen Yhdysvalloissa 1988. Ja he on julkaissut niin kuin todella paljon tätä Golden Dawn-materiaalia, että se on yksi semmoinen niin kuin ikään kuin jatkaa tätä Golden Dawn-traditio. Sitten on tämmöinen telemiittinen Golden Dawn-järjestö, mun ymmärtääkseni edelleen toimii ainakin Yhdysvalloissa. No sitten on ollut tämmöisiä, esimerkiksi törmännyt tämmöiseen kuin Open Source of the Golden Dawn
järjestö, joka nyt, kun tsekkasin, oli lopettanut toimintansa 2019. Mutta sitten on tämmöisiä niin kuin järjestöjä, jotka on saanut kyllä vaikutteita paljon Golden Dawnista, vaikka sitten taas on niin kuin tietyllä tavalla erityyppisiä, mutta vaikutteet löytyy selvästi. Esimerkiksi Paul Foster Casein tämä Builders of Adytum järjestö, joka on erityisesti suuntautunut niin kuin Kabbalaan ja Tarot-järjestelmään, on yksi tämmöinen järjestö. Sitten on tämä Dion Fortune tuli mainittu. Hän perusti 1920-luvun alussa tämmöisen Fraternity of Inner Light-järjestön. Nykyään se on nimeltään Society of Inner Light. Tässäkin järjestössä niin kuin Golden Dawn vaikutteita näkyy. Että tämän tyyppisiä järjestöjä on edelleen toiminnassa. Sitten henkilönä semmoinen, en tiedä onko nimenä tuttu Golden Dawniin liittyen, David Griffin, hyvin kiistanalainen, kiistelty, poleminen henkilö, ja hänellä on myös tämmöinen oma Golden Dawn-järjestö. Että näitä muutamia järjestöjä on, mutta mä sanoisin, että itse asiassa kirjallisuus kaiken kaikkiaan on ehkä se keskeisin väylä, jota kautta tämä Golden Dawn niin kuin traditio, joskus enemmän uudelleen tulkittuna, joskus vähemmän, mutta se kirjallisuus niin kuin tavallaan on se väylä, jota kautta tavallaan niin kuin se vaikutus on niin kuin levinnyt vielä laajemmin kuin näiden yksittäisten järjestöjen kautta. Kyllä, ja mulla on sellainen käsitys myös, en tosin tiedä varmasti, mutta mulla on sellainen käsitys, että esimerkiksi Damien Echols on juuri kirjojen kautta initioinut itsensä näihin harjoituksiin, ja hän ei edusta mitään näistä sun mainitsemista suuntauksista. Voin olla väärässä, mutta hän ei ole missään ainakaan todennut. Joo, ja sitten tulee heti mieleen, kun sanoit, että tämä niin itse initiaation ja Ciceroin sellainen aika paksu opus on tämmöinen kuin Self-Initiation in the Golden Dawn, siis tämmöinen aika iso järkäle, niin siinä on nyt niin kuin tavallaan esitetty tämä Golden Dawn-järjestelmä ja sitten tavallaan, miten henkilö voi sitten niin sanotusti omin päin harjoittaa ja edetä tässä niin kuin initiaatiopolulla. Ja tässä on varmaan semmoinen käytännön syy, että näitä Golden Dawn-temppeleitä kuitenkin kaiken kaikkiaan, niitähän nyt ei ole mitään suuria määriä. Lähin temppeli on Ruotsissa toimiva tällä hetkellä. Mun tietääkseni. Tässä ehkä rohkeinen mainita tämmöisen pienen yksityiskohdan. Mä oon ollut aikoinaan tuossa Viiskulmassa eräässä talossa 30 vuotta sitten, jossa oli niin kuin semmoinen pieni Golden Dawn-rituaaliryhmä. Ja olin itse asiassa muutaman kerran seuraamassa näitä Golden Dawn-rituaaleja siellä eräässä ison asunnon olohuoneessa. Ja siellä oli, muistan, että juuri tätä perusrituaalia, tätä vähän semmoinen pentagrammin karkotusrituaalia tehtiin, että olin siellä niin kuin voi sanoa tekemässä myös uskontotieteen omaehtoista kenttätyötä. Mullahan on tosiaan siis, vähän työskentelen uskontotieteen alueella niin kuin ammatikseni, ja mun oma erityisala on juuri länsimainen esoteria laajasti ja moderni okkultismi, uuspakanuus, uushenkisyyden kenttä, että mulla on sillä lailla tämmöinen tavallaan tutkimuksellinen ura alkanut jo tuolla vuosikymmeniä sitten, mutta tosiaan, että olen ollut seuraamassa Helsingissä Golden Dawn-rituaalia. Tämä on upea tällainen historiallinen yksityiskohta ja esimerkki siitä, että näitä yritetään edelleen aika ajoin elvyttää tavalla tai toisella. Kiitos Jussi tästä. Ja vielä mainittakoon se, että Viisikulmahan on erittäin hyvin valittu paikka näille rituaaleille. Mutta kiitoksia. Nyt jos siellä yleisön joukossa on vielä jotain kysyttävää tai kommentoitavaa, niin me mielellämme kuultaisiin siitä lisää. Tuli ehkä mieleen, Joo, tuli mieleen ehkä tämä, mikä on magian alkuperä, tai mikä on niinku tavallaan varhaisin käsitettävissä oleva niinku magian muoto historiallisesti, jos menee jonnekin vaikka esihistoriaan saakka, versus sitten tämmöinen ehkä modernimpi Golden Dawn-tyyppinen meininki. Joo,
magiaa, jos katsoo nyt tavallaan uskontotieteen ja antropologian näkökulmasta, niin löytyy todella niin kuin monista kulttuureista, hyvin varhaisista kulttuureista. Mä voisin ajattelisin näin, että shamanismi on tietysti tämmöinen oma, hyvin laaja, kompleksinen niin kuin kulttuurin alue, joka osin nivoutuu myös niin kuin, ylipäätänsä niin kuin, uskontoon. Sanoisin, että shamanismissa kyllä on myös niin kuin maagisia elementtejä hyvin niin kuin varhaiskantaisissa kulttuureissa ollut. Ja tosiaan tietysti antiikin Kreikka, jos ajatellaan, siellä on ollut yhtä lailla tätä tämmöistä niin kuin kansanmagiaa, ja sitten vaikkapa ajatellaan jotain tämmöistä uusplatonistista teurgiaa nimenomaan, niin tiedetään, että uusplatonismissa esiintyi, että todella niin kuin hyvin tämmöinen niin kuin pitkä ja moninainen tämä historia on. Että tässähän me ollaan nyt keskitytty nimenomaan tähän länsimaiseen moderniin esoteriaan ja okkultismiin, mutta niin kuin tässä on tullut ilmi, että vaikka ne on ollut tämmöisiä niin kuin moderneja synteesejä, niin sieltä on sitten niin kuin ammennettu kyllä niin kuin monista eri perinteistä ja varhaisista perinteistä, mutta sitten täytyy muistaa, että nämä henkilöt, jotka näitä perinteitä oli rakentamassa, niin he oli ennen muuta, voisiko sanoa, näitä niin kuin magian harjoittajia, he oli suuntautunut magiaan, uskontoon, metafysiikkaan, että he ei ollut siis tämmöisiä niin kuin useinkaan mitään niin kuin ammattitutkijoita. Ja tietysti sit jos ajattelee erilaisen materiaalin niin kuin kokoamista ja tekstien kääntämistä, niin siellähän sitten niin kuin tapahtui monenlaista, että ei ne välttämättä sitten ollut sillä lailla kaikki nämä käännökset ja synteesit sillä lailla niin kuin historiallisesti tai akateemisen tutkimuksen kannalta kohdalla, mutta se ei ollut heidän se pääintentio kuitenkaan. Ja onhan se totta, niin kuin sanottu, tuossa nyt osin Golden Dawninkin liittyen, esimerkiksi Arthur Edward White oli kyllä ihan tämmöinen laajastikin okkultismin, esoteriaan niin kuin suuntautunut, oppinut henkilö, vaikka hän sitten Golden Dawnista suuntautuikin enemmän sitten niin kuin tämmöisen esoterian mystiikan puolelle, kristillisen mystiikan puolelle, että hän ei ollut niin magiasta kiinnostunut, mutta hän oli kuitenkin tämmöinen niin kuin ihan tutkijanakin siinä omana aikanaan pidettiin semmoisena niin kuin asiansa osaavana, ja niin myös tämä Kenneth Mackenzie, jonka mainitsin, niin hän oli siis kyllä niin kuin vapaamuurariuteen niin kuin sillä lailla niin kuin ihan hyvin perehtynyt. Kyllä, erinomainen vastaus. Ja mä ehkä vielä itse kommentoisin tuohon, että mikä on varhaisin tunnettu magian muoto. Toki mulla ei ole tähän niin kuin tyhjentävää vastausta, mutta mä itse tarkastelen asiaa niin, että magia on tällainen hyvin laaja yleistermi, jolla viitataan sellaiseen toimintaan, mitä löytyy varmaan kaikista inhimillisistä kulttuureista enemmän tai vähemmän. Kyllä se, joo, mäkin ajattelen näin, että siis kyllä hyvin monesta niin kuin perinteistä, jos katsoo laajasti siis erilaisia uskonnollisia metafyysisiä traditioita, niin jossain muodossa löytyy niin kuin vähintäänkin niin kuin magiaa vivahtavia elementtejä. Siis aikaisemmin uskontotieteessä, varhaisessa uskontotieteessä tehtiin jyrkkä ero niin kuin uskonnon magian välillä, ylipäätänsä länsimaisessa keskustelun magiassa se liittyy niin kuin yleensä aina kysymykseen, että mikä on niin kuin magian suhde tieteeseen ja uskontoon. Ja esimerkiksi jos ajattelee esimerkiksi Fraseria, joka oli näitä varhaisia niin kuin uskontotieteilijöitä ja folkloristiikan tutkijoita, niin hänellä oli tämmöinen niin kuin evolutionistinen malli, että niin kuin se alintaso oli niin varhaisessa kulttuurissa tämä magian taso, sitten tuli uskonto ja tiede, ja se tiede oli korkein. Fraser siis kuoli 1941, tämä on vaikuttanut paljon siihen, että miten länsimaissa on magia ymmärretty. No sitten Malinovskilla, joka oli antropologi, oli sitten vähän erityyppinen tämmöinen funktionalistinen käsitys magiasta. Hän katsoi, että niin kun uskonto ja magia voi tavallaan niin kun olla kulttuurissa yhteisössä samanaikaisesti, ja hän ei saa sitten Fraserin kanssa ollut samaa mieltä niin kun ihan tästä magian määrittelystä. Ja sitten tietysti ylipäätään voi sanoa, että sekä juutalaiskristillinen ja kreikkalais-roomalainen perinne on paljon vaikuttanut siihen, mitä länsimaissa niin kuin magiasta on ajateltu. Mutta nykyään niin kuin uskonnon tutkimuksen parissa ei tehdä semmoista niin kuin ainakaan
automaattisesti semmoista kategorista jyrkkää eroa uskonnon magian välillä, että katsotaan, että uskonto ja magia myös voi limittyä niin kuin toisiinsa. Ja jos katsotaan ihan puhtaasti historiallisesti, niin usein limittyy. Joo. Ja myös, jos katsotaan näitä Golden Dawnin menetelmiä, mitä korkeassa magiassa kuvataan, niin nehän on täynnä kristillistä sanastoa ja siis, symboliikkaa. Joo, ja sitten ylipäätänsä katsoo niin kun länsimaista esoteriaa isona kokonaisuutena, niin voi sanoa, että aina tuonne 1800-luvun loppupuolelle saakka se kristillinen viitekehys näkyy niin kuin isossa osassa esoterista kenttää niin kuin jollain tavoin, koska elettiin niin vahvasti kristillisessä kulttuurissa, että vaikka tietysti niin kuin ikään kuin valtavirtakirkkojen näkökulmasta ne oli usein tämmöisiä niin kuin heterodoksisia tulkintoja, mutta niissä oli hyvin vahva se kristillinen viitekehys, jos katsoo sieltä, jos lähdetään nyt liikkeelle sieltä niin kuin myöhäisrenesanssista tuonne 1800-luvun loppupuolella, niin se kristillinen viitekehys oli vahva. Esimerkiksi Dion Fortune, joka tuli tässä nyt jo varmaan 3.-4. kerran mainituksi, niin hänen niin kuin, siis tavallaan näissä okkultismin tulkinnoissa näkyy myös vahvasti tämä kristillinen niin kuin vaikutus. Tulipas siitä pitkä vastaus. Hieno. Onko vielä yleisökysymyksiä? Kysymys on aika lyhyt. Oliko haastavaa kääntää tämä teos suomen kielelle, koska suomen kieli käyttäytyy omine oikkuuneen ja omilla tavoillaan, niin joudutko keksimään paljon tällaisia niin kuin termejä vaikkapa? Tämä ei ollut hirveän haastava kääntää. Tämähän on tämä korkea magia on hyvin tällainen tyypillinen nyky-uushenkisyyteen liittyvä kirja, joka on kirjoitettu hyvin sellaisella välittömällä, juttelevalla tyylillä, jossa lukijaa puhutellaan paljon suoraan. Ja tämä ehkä oli se suurin haaste, koska suomeksi tämmöinen teksti ei toimi niin luontevasti kuin englanniksi. Ja itse asiassa tästä juuri tällainen sivusto, joka kantaa mieltä ylentävää nimeä Only Death is Real, arvioi tämän kirjan ja kommentoi sitä, että tämä on niinku rasittavaa tämä tällainen lukijan suora puhuttelu ja se jotenkin ei tämän arvioijan mukaan istunut Suomeen, ja vaikka olenkin sen itse kääntänyt, niin olen samaa mieltä. Mutta sitä on myös hyvin vaikeaa välttää silloin, kun teksti on rakennettu niin, että se on, että sitten kun sinä teet näitä harjoituksia, niin jos sen kaiken kääntää passiiviin, niin se muuttuu aika sellaiseksi etäännytetyksi. Eli se ehkä tämmöinen, mutta sinänsähän tämä on hyvin suoraviivainen ja selväsanainen teos. Että tämä ei ole sellaista niin kuin korkealentosta, koukeroista metafysiikkaa. Onko muita? Kiitos tästä kysymyksestä. Muuten se tuli yllätyksenä, koska se liittyy niin konkreettisesti tähän itse käsillä olevaan teokseen. Onko muita kysymyksiä? Mikäli magian janonne on tyydytetty vähäksi aikaa, niin suuri kiitos vielä, että tulitte tänne kuuntelemaan ja toivottavasti tästä oli teille iloa. Ja nyt sitten täällä on Aionin koko mahtava kirjavalikoima teidän ulottuvillanne ja ilmeisesti myös korkeaa magiaa löytyy jonkun verran hyllyistä. Ja jos vielä kiinnostaa lisää osallistua maagisiin meininkeihin tänään, niin Ravintola Oivassa kello 16 on Länsisuomalaiset lemmenloitsut -kirjan julkkarit, jossa sitten pääsette tarkastelemaan magiaa vähän kotoperäisemmästä ja muutenkin erilaisesta näkökulmasta. Kiitos mun puolestani ja kiitos. Erinomaista viikonlopun jatkoa. Kiitos vielä Aionin kirjakaupan puolesta Jussille ja Matille hyvin avartavasta ja hienosti aihetta taustattavasta
keskustelusta ja kiitos kaikille paikalle päässeille. Korkeaa magiaa ja aihepiiriin niveltyvää kirjallisuutta on hyvin saatavilla tässä näin ja pidetään ovia auki noin 3 asti vielä. Kiitos.